Se on Vespa tässä, morjes. Pientä energiapäivitystä. Eli on semmoisia tietynlaisia ylösnousemisoireita. Eli tietynlaisia asioita tulee käsiteltäväksi pintaan. On ne sitten lapsuuden traumoita tai mitä tahansa, mitä sitten sieltä nousee. Juttu, mitä ei ole itsessään käsitellyt omissa tunteissaan lähinnä. Ne on semmoisia energeettisiä juttuja. Niin niitä tulee sitten vahvemmin niin kuin kehossa tunteena ja tunteissa todella vahvasti, koska silloin ne tulee purettavaksi. Ja niitä mä oon tässä nyt purkanut ja vähän tätä energiapäivitystä tähän. Tosiaan oli tommonen ihan mielenkiintoiset ajat tuossa. Tutustuin tommoseen nuoreen naiseen ja hommat meni hyvin. Ja sitten tuli semmoinen fiilis, että ei oikein hommat menekään hyvin, koska ei ole aikaa nähdä, koska hänellä on paljon duunia opiskelee samalla myös. Niin sitten on vähän silleen. Ja sitten oli kuitenkin, että joo, nyt nähdään sitten sunnuntaina ja tai sovittiin niin kuin päivien ennen, että olisiko silloin sopiva, koska hän on silloin lomaa. Ja sitten tuli silleen, että niin kuin ei oikein ole aikaa, tai että niin kuin hänelle ei ole sitten aikaa itselleenkään oikein, niin hän olisi olla yksi ja muuta, ja että ei tämä meidän juttu oikein toimi. Niin okei, se on ihan ymmärrettävää. Näitä välillä tulee, ja sitten se oli, mä huomasin, kun mä olin juuri ennen kuin mä tutustuin häneen, niin mä olin just tehnyt tätä samaa purkamistyötä. Eli mä olin purannut niin kuin lapsuuden, mä kerron siihen kohta tarkemmin, miten se purkaminen toimii mulla, ja suosittelen teillekin ihan hyvä tekniikka. Mutta olin purkanut just jotain menettämisen tunteita ja hylätyksi tulemisen olemisen pelkoa. Eli pelkää, että tulee hylätyksi tai jätetyksi tälleen. Niin niitä oli just purannut silloin, ja sitten mä ajattelin, että mä fiilistelen vaan energioita, että mä en niin kuin enää hirveästi pään sisällä. Niin kappas, silloin mä löysin tämän naisen. Ja tää oli nyt se seuraava niin kuin etappi siihen, että taas mennään leveleissä ylöspäin. Et mulla oli silleen hänen kanssaan, että okei, tykkään näistä todella paljon, mutta mä en kokenut sitä semmoista ihan kunnon kipinää. Mä vaan tavallaan niin kuin sanoin itselleni omassa päässäni vaan, että oikein täytyy ottaa tää, kun mä en löydä parempaa. Tai niin kuin silleen jotenkin, tiedätkö sä, että mä haluan nyt olla tämän kanssa ja panostaa tähän, ei se tarvitse olla täydellistä ja tälleen. Mutta universumi selvästi haluaa mulle parempaa. Ja mä tiedän, että se olisi ollut enemmän sitten semmoinen platoninen suhde tai semmoinen niin kuin enemmän semmoinen seksisuhde. Mutta kuitenkin mä haluaisin panostaa siihen, että mennään safkaan ja tällä, että voi olla semmoista kohtuun normaali, vaikka ei ole niin kuin täydellistä kipinää. Että tää voi olla sitten, että mä elän sitten hänen kanssaan jonkun aikaa ja sitten kun löytyy joku uusi, niin sitten tiedäks tälleen, niin on se kivempaa sitten kuin yksin, en mä tiedä. Mutta sitten samaan aikaan oli kuitenkin se fiilis, että tässä on joku, että tää tulee kusemaan, että se on niin vahvasti itsessään se. Ja sitten mä taistelin sitä vastaan, että joo, tää on se joku pelko. Taas on joku menneisyysjuttu tällä, että ei mun tarvitse nyt keskittyä tähän näin. Hei, kyllä kaikki menee hyvin, mä tsemppaan vaan itteni. Kaikki menee hyvin, älä stressaa, kaikki menee hyvin. Ja asiat meni silti niin kuin näin. Eli sitten hän sanoi, että hänellä ei ole aikaa oikeastaan itselleenkään, niin että parempi näin. Ja mä ymmärrän täysin. Ja se meni nyt tälleen. Ja hän palautti mut takaisin, että hei, vielä on puhdistettavaa. Ja sitten mä tein sitä puhdistusprojektia tuossa, koska hän ei ollut aikaisemmin vastannut. Mä tiesin vähän, että okei, nyt tässä on joku juttu jo varmaan. Ja ensinnäkin mä otin hänen yhteyden. Eli se tapahtuu sillä tavalla, että mä fiilistelen, että mä oon niinku siinä läsnä, että mä oon niinku hän. Mä ajattelin, niin kuin mä olisin hän ja mitä hän ajattelee. No sitten hän tuli just se fiilis, että hän ei niinku, hän haluaisi sanoa, että ei oikein toimi tai ei ole aikaa. Ja just niin, mitä se vastasi mulle sitten viestissä. Niin just tuossa fiilissä oli. Mä sanoin samalla ajatuksissani, että okei, kyllä sä voit sanoa sen. Ei se loukkaa, jos sä sanot suoraan. On se vaikeampaa, jos ei niin sitten ole yhteyksissä tälleen. Niin ei siis sitten kauan mennyt, sitten mä tein sitä puhdistustyötä, niin se laittoi just tämmöisen viestin. Eli just oikealla tavalla ilmoitti rehellisesti, ja se on se kaikista paras. Ei kannata pelätä sitä, että loukkaa toista tai jotain, vaan se on niin kuin, pitää vaan sanoa suoraan. Jos sitten joku loukkaantuu, niin sitten se on sen oma trikkeri, mikä pitää hoitaa. Ja mulla oli vielä näitä trikkereitä. Niin mä kävin sitten tuossa läpi sitä just, että mä fiilistelin sitä, että okei, tässä on nyt, mihin tämä nyt itse asiassa liittyy tämä juttu? Miksi mulla on tämmöinen stressi tästä ja muuta? Ja sitten mä menin makamaan niin kuin mahalleni ja tyyni on tässä alla. Mä jännitän tästä silleen kunnolla, mä makasin tyynin päällä tälleen. Tunnen sen jännityksen, että mä olen semmoisessa jännitystilassa. Mä niin kuin annan mun kehon niin kuin jännittyä siihen tilaan, mikä se onkaan sitten. Ja se näyttää ehkä jännältä.
Koska kehoon tulee fyysisiä jännitystiloja. Se pitää hyväksyä tunteen myös. Mä tunnen siltä, että painon samalla, kun se tyyny on tuossa vähän alla. Ja... niin kuin tuolla me jännitän. Tässä mietin, että mikä tämä jännitys on. Mä kysyn, että mikä tämä jännityksen nimi on. Ja sitten sieltä tulee se, että joku hylätyksiä tulemisen pelko, liikkumisen estämisen pelko, esimerkiksi, että jos saanut menee jonnekin juosta ainakin naapurin pihalle, tämmöisiä nämä ihmispelkoja, tämmöisiä. Niin, sitten käy yksitellen läpi, ja sitten kun menee, niin aluksi pitää tuntea se pelko, miettiä, mistä se johtuu. Palata siihen hetkeen. Sitten päästään irti, rentoutuu, ja luo siihen tarina taustalle. Eli luot uuden muiston. Eli kun sä oot siinä hetkessä, että oikein lapsena mua ei päästetty tuonne pihaan. Sitten mä tunnen sen, kun mä haluaisin mennä, ja sitten mua estetään liikkumasta. Mä oon pieni, mua on estetty, mulla on huudettu ehkä tai jotain. Päästä irti, ja sitten mä sanon äidille, että kyllä mä sitten menen jossain vaiheessa. Musta tulee seikkailija. Mä annan teille anteeksi. Musta tulee seikkailija, mä menen sinne, mihin mä haluan. Mä ymmärrän, että tässä hetkessä ei mätsännyt. Mä en ole enää vihanen teille. Mä rakastan teitä. Annan teille anteeksi. Ja tolleen. Siellä tulee erilaisia juttuja, niistä päästään irti. Luo sinne se uuden tarina. Ja sit sitä muistoa ei enää ole, kun ei sitä muistoa ole. Sitä tunnetta ei enää ole. Sitä tunnemuistoa ei enää ole. Sitä ei ole enää olemassa. Mä huomasin nytkin, kun se lähti nyt. Niin kuin mä sanoin vielä ääneen sen. Sen näköjään tuli paremmin. On vielä tehtävää kyllä, on vielä tehtävää, koska on se niin kuin, on tietoinen laiskuus, vaikea hoitaa asioita, jotka kutsuvat ADHD:ksi kaikkea, mutta ne on niitä omia juttuja, mitä on niin kuin, luonut. Ja mä oon kiitollinen siitä, mä sanoin myös niissä muistossa niillä hetkillä, että mä oon kiitollinen, että mä oon luonut tämmöisen jännityksen itselleni, koska mä en olisi muuten tässä, nyt mä en olisi tavannut näitä ihmisiä, mitä mä oon nyt tavannut niin edespäin, mä oon ollut jossain ihan muualla. Ja sitten mä loin sinne väliin semmoisia välietappeja, mitä mä kuvitusmaailmassani, mitä mä olisin tehnyt siinä. Et mä oon tsempanut itteen, mä edellisin hyvin juttu ollut siellä. Et mä oon se seikkailija. Ja tässä ollaan. Ja älkää huoliko. Kiitos, mä sain teiltä niitä lahjoituksia. Kiitos todella paljon. Mä arvostan niitä ihmisiä, jotka antaa omasta sydämestään omalla tahdolla ja ilmaisee itseään ja haluaa auttaa näissä projekteissa, että mä saan mun rakkaani vietyä syömään. Nyt se ei onnistunut. Ja mä en halua käyttää niitä rahoja itselleni, vaan mä vien mun kaverin syömään. Eli luultavasti mun yhden näyttelijäfrendin vien safkaamaan muutkin vaihtoehtoja, mutta hänen kanssa ollaan käyty välillä safkaassa, niin nyt voisin niin tarjoa hänelle myös safkat. Hän on joskus tarjonnut mullekin safkaa kyllä. Niin kuin tälleen, eli pistetään hyvä kiertämään. Ja tämmöisiä tulee pintaan, niin käykää niitä läpi. Ihan yksin, menette vaikka sänkyyn makamaan ja fiilistelette. Jossain vaiheessa on pakko, kun se tulee sitten niin jännäksi, se on sitten tulee kehoon, ihan se tuntuu se vahvana täällä. Mulla ainakin tuntui täällä niin kuin painena, niin kuin tässä vatsan ja keuhkojen välissä. Onko se toi, mikä tuossa on se? No tuossa avaat sitten vähän vatsassa ja vähän tuossa. Enemmän tuossa heti missä keuhkot alkaa, niin siinä, niin kuin siinä kohtaa. Niin se on niin kuin se kolmas sakra tai mikä se on, joo. Siinä. Siinä tuntuu vahvasti se, eli siellä on niitä juttuja, että mä en ole päässyt siihen sydänkeskukseen asti, kun se lukko on tuossa välissä kolmannessa sakrassa. Eli mä en ole pystynyt rakastamaan itseäni, hyväksyä itseäni. Niitä oli myös, mitä mä kävin vielä on käytyä tuossa, että että mun pitäisi jotenkin olla täydellinen, semmoinen pelko oli. Pitäisi jotenkin tehdä asiat niin kuin muut sanoo, semmoinen pelko oli. Eli varmaan kun on pyydetty, on onneksi päällä joo, ja mitään, kun on pyydetty varmaan tiskaa tai siivottaa jotain, mitä ei ole suostunut tekemään, niin siitä on ottanut lapsen damakea, kun ei olekaan tehnyt. Sitten olen, niin kuin, siitä on tullut joku trauma, koska sitten mulla on jäänyt semmoinen, niin kuin, on tosi vaikea siivota ja tiskata täällä himassa. Se ei, niin kuin, ei niin kuin, energia ei riitä siihen, eli se on energiettinen juttu, eli luultavasti on pakotettu joskus vaikka tiskaamaan tai siivoamaan, niin kuin, tämmöisiä, mitä vanhemmat tekee lapsilleen, niin ei hyvää ne siinä tarkoittaa, mutta kun ei ymmärrä sitä omaa energiaa, jos ne on vaikka suuttumusviha-energiassa, suuttumushallinta-energiassa tämmöisenä, ja sitten ottaa vaikka lapsen kädestä kiinni, että nyt tiskataan, tiedätkö? Koska ei itse ole jaksanut tiskata, niin sitten se on niin kuin sieltä se tulee jostain, on tehty samaa, niin kuin, samoja niin kuin ketjua mennään, mutta mä oon tullut purkaan ne ketjut tänne, ja mä olen antanut anteeksi, ja
tälleen, mutta niitä niin kuin, on jäänyt semmoisia, mä en niin kuin aikaisemmin antanut niitä anteeksi, on jäänyt jotain rippeitä, kun mä oon silloin ollut jättänyt ne itteeni lapsena. Että tämmöisiä, tämäkin tuli nyt tämä tiskaus. Vittu, kyllä sitten on elämässä menty eteenpäin, jos mulla tulee niin kuin tiskaus, siivous, into vielä. Että niin kuin se on yleensä se, että ei vaan niin kuin tiiäks henkisesti, ei ole sitä energiaa tehdä sitä. Fyysisestihan on niin kuin, kyllähän tästä voisi, mä voisin kävellä mieluummin vaikka niin kuin 10 kilsaa tai 50 kilsaa, niin mieluummin kävelisin sen, kun tiskaisin, missä menee paljon vähemmän energiaa niin fyysisesti käytännössä. Että sitä on aina tehnyt se, kun on pakko olla tehdä, tai sille, että ne tiski kasat on tuolla, ja sitten kun tarttee vaikka, niin mulla on nykyään tuolla, mulla on muutenkin ihan liikaa niin noita astioita, mikä on ihan niin kuin tyhmä. Et periaatteessa niin kuin 2-3 jokaista riittäisi, mutta tuolla on jotain 4-5, noita tuoppeja, jotain 9 ja niin edespäin, ja juomalaseen ja kaiken maailman, on niin kuin ihan liikaa. Niin tota, mutta tällaista, niin tota, miten sitä elä mennyt näissä energiassa? Tuo on tosi vapauttavaa. Toi oli hyvä myös nähdä se, että ettei niin kuin aina menette vaikuttaa, pystyy purkamaan niitä, ja hän, mä olen kiitollinen hänelle, että siinä kävi näin, ja kiitollinen, että me saatiin viettää se vähän aikaa yhdessä, ja hän palautti mut näihin purkujuttuihin, ja mä sain purettua niitä juttuja, ja vaan siinä kiitollinen, että hän, niin kuin, hän ohjasi mut sinne, vaan olemalla hän, ja tota, kohtasin näitä juttuja, mitä mä en aikaisemmin ollut purkanut. Et monta kertaa oli tämmöisiä, että välillä niin kuin menisessä kävi just näin, että sitten ei mätsänytkaan aikataulut tai jotain, ja, tai toinen ei halunnutkaan jatkaa. Ja oliko tämmöisiä, mitkä... Siis mä pelkäsin lähinnä, että semmoisia on. Mietin, onko mun käynyt koskaan. No ehkä kerran tai kaksi tyyliä, mutta ei hirveän useasti. Mutta mä oon aina pelännyt sitä tuon silleen, ja sitten... No se pelko on sitten jotenkin... Silloin osunut kyllä kohdalla, mutta se on jo liittynyt siihen menettämisen... Pelko on, mitä sitten se on sitä toista sitä kauan, niin kun se pelon käsittelee läpi. Ja antaa sillä anteeksi ja niin kuin tälleen pärisen saat suuskiasti. No, pillupiaruja suun kautta. Kulitte sitä suuris, että... Vai miten sitten joku väliä, kun puhuu, niin tulee silleen... No joo. Mutta tota hei... Tämmöistä purkuu tässä. Niin, mitäs muuta? Varmaan oman seksuaalisuuden hyväksyminen, se on joskus vähän jännittävästi puhuminen. Ja sitä mä oon käynyt niin kuin pois jo. Mä uskallan niin kuin enemmän, en mä nyt 100% ole, mutta silleen, että mä pystyn puhumaan enemmän seksuaalisuudesta, olen avoin siitä. Että niin kuin, mä oon antanut anteeksi, että mä en ole saanut niin kuin semmoista isällistä kasvatusta siihen kauheasti, että mitä pitäisi olla naisten kanssa tai muuta. Ja mä oon sitten tehnyt virheitä sen takia. Ja käynyt sitä kantapään kautta läpi, että mä en ole aina ollut paras mies tai osannut olla, tai on sitten saattanut pärättää aika niin kuin tyhmästi, kun mä oon pitänyt sisälläni asioita, sitten kun mä oon sanonut kännissä jollekin sit jotain, kun mä haluan ilmaista sitä mun seksuaalisuutta, niin sitten se onkin ollut jotain, niin että et, tota, sulla on hyvät tiisit, onko sulla mut sillä samanlaiset tyhmää läppää, mikä on sitten ymmärretty väärin, joka sitten on ollut vaan tarkoitus sanoa se, että oot kauniin näköinen, oot hyvän näköinen, ja koska sitten kun se ilmaisee sen patotun tavallaan, niin mä ymmärrän, että se ei aina toimi. Tällaista, mutta vaikka huumori oli tarkoitus siinä, mutta se on sellaista patotunutta huumori. Niin kuitenkin, joo. Tällaiset fiilikset, tämmöinen energiaraportti, ja nyt tuntuu paremmalta, koska tämä ei myöskään tuntunut siltä. Tässä ei ollut sitä täydellistä kipinä, mitä mä olisin halunnut, mitä mulla joskus on ollut, kun mä oon oikeasti rakastunut ihmiseen. Niin tota, selvästi universumi halusi meidän tasoissa eteenpäin, ja tämä menee just tällä. Ja mä oon kiitollinen, nyt mä oon tietoisempi siitä, että jos tulee tämmöisiä juttuja, niin ne on just niitä triggerejä, mitä pitää käydä läpi ja puhdistaa. Ne on triggereitä. Jos joku sanoo, että sä triggereilyt, niin älä ota sitä negatiivisena, vaan se tarkoittaa just sitä, jos mä sanon, välillä mä sanon ihmiselle, että hei, älä triggereyt tosta, tai oot huomannut, sun triggerin tässä on, että huomatko, että sinulla on itselläsi negatiivinen suhde rahaa kohtaan, jos et voi hyväksyä, että kun muut saa lahjoituksia, niin sinulle tulee kateellinen fiilis siitä. Niin silloin sinulla on triggeri siitä, koska et hyväksy itsellesi sitä. Näet, että se olisi väärin itse saada esimerkiksi lahjoituksia. Joka on mielenkiintoista, ja sitten, niin, no, mullakin on ollut sitä, mutta mä oon hyvin sitä työstänyt, että mä pystyn pyytämään rahaa, jos musta tuntuu siltä, ja mä pystyn hyväksyä sen, että tota, sitä tulee tai ei tule, mutta sitä, jos sä pyydät, sä saat, jos sä et pyydä, niin sä saat harvemmin. Se on vähän sama, jos sä menet johonkin duuniin, ja sä niin kun otat sen alimman pienimmän palkan, vaikka sä saisit paljon enemmän, niin onko se järkeä? No, siinä on. Jokainen päättää omat asiat. Mä vastustan täysin mun jutusta. Mä otan täyden vastuun mun jutusta.
Mä en ota vastuuta muiden ajatuksista tai ajatusmaailmoista myöskään. Mutta jos niitä tulee, niin sitten, no, olen mä poistellut muutamia negatiivisia kommentteja. Ehkä mun olisi pitänyt sinne sitten lähteä, mutta ei munkaan niin kuin vastuu ei ole lähteä purkaa niiden muiden trikkereitä. Et teillä on ihan oma vastuu siihen. Jos teillä on joku trikkeri rahaa vastaan, niin kannattaa lähteä purkaan. Liittyy se sitten minuun tai ei, niin se on sitten taas eri asia. Et kyllähän meillä jokaisella on vähän niin trikkeriä rahaa vastaan myös niin kuin yltäkylläisyyteen. Niin se tarvitsee olla rahaa niin kuin vaan sitä, että on niin kuin hyvä olla. Tiedätkö, että on, niin kuin, on tarpeeksi asioita. Esimerkiksi pitäisi hankkia vyö muuten farkkuihin nyt seuraavaksi. Mä oon käyttänyt jonkun aikaa semmoista narua, mutta se on kyllä hauska, mutta se vyö on toimivampi juttu. Ei mä oikeastaan muuta nyt keksi, mitä mä tarvitsin. Mulla on pyyhkeet on tarpeeksi. Lakana voisi ostaa lisää kyllä. Niitäkin on, mutta sitten jos kuitenkin jo millä frekvenssiä jaksaa pestä, niin sit jos on enemmän, niin voi sitä frekvenssiä vähän lyhdyttää. Ja vaatteet on ihan liikaa kyllä tällaista. Teetä tilasin lisää aika paljon tuossa, siis noita tilan erilaisia yrttejä, missä mä teen itse aina teetä. Eli niin kuin, tilasin damianaa nyt lisää ja sitten hibiskuksen kukkasta ja sitten 400 grammaa oregano, niin ei lopu sitten vuoteen varmaan oreganot. Se tulee kyllä paljon halvemmaksi tilata tuommoinen satsi, kun sä ostat semmoisen 10-15 gramman pussin, joka maksaa joku 2 euroa. Tai ehkä euro 50, jos saat todella hyvää hintaa. Niin 400 grammaa oli vaan joku 9 euroa, niin on se tyyli tälleen. Ihan oreganot voi vähän laittaa tehdä, mutta se ei ole niin hyvä teeyrtti. Pizza päälle sitä menee ja tiettyihin safkoihin sitä, aika moneen safkaan, lihasafkaankin se sopii hyvin. Niin, pääpainottavasti on vegaani vieläkin, mutta vähän on siirtynyt enemmän siihen lihasyöntiin, että joskus se oli ehkä kerran viikossa ollut pitämään aikaa, niin nyt on ehkä ollut sitä 2-3 kertaakin jopa viikossa, että fiiliksen mukaan. Ja niin, nautitaan elämästä ja ehkä laitan jossain vaiheessa etsyyn ehkä teetä myyntiin, mä teen semmoisia irrottajia juttuja. Mihin tulee sitten muun muassa sitruunamelissaa, piparminttua, rohtovirmajuurta, laittaa nyt hibiskusta ja muuta, mitä erilaisia sekoituksia tulee olemaan. Laitan niitä sitten sinne, eli käsin tehtyä irtoteetä, ja niitä voisit laittaa vaikka kahvisuoretin pussin kautta läpi. Mä teen aina sille itse, että se on hyvä systeemi. Olen niitä muutamille antanut niitä, ja ihmiset on tykännyt kyllä tosi paljon. Tykännyt tosi paljon mun teesekoituksista, niin tälleen. Joo, mä varmaan katsoin, jos toi kaveri vastailisi mun viesteihin kohta, niin päästään safkaas sinne. Mennään Turussa semmoiseen Kim-ravintolaan. Laitan kuvan siitä sitten vielä, jos muistan, toivottavasti muistan. Niin mennään Kim-ravintolaan. Se on semmoinen hieno taimaalainen mesta. Ja siellä on aika hyvä se hintataso, semmoinen sopiva. Että 20 saa sieltä aika hyvää safkaa jo. Ja että sieltä yli 20 safka niin on semmoinen, mitä jossain ravintolassa 30-40 saakka. Sieltä saa kyllä ihan hyvää taimalaista ruokaa, erilaisia liharuokia ja aina tulee vokkivihanneksiä. Mitä se? Ei ne ole vokkivihanneksiä usein. No kaiken maailman semmoista hyvää vihannessettiä. Siinä tulee hyvät kastikkeet kaikki. Kerran käyty siellä kaverisynttäriä syömässä, niin se on kyllä laatu. Kaikki tykkäsi siitä. Ja tää oli tämmönen energiapäivitys nyt, noita UFO- ja avaruusjuttuja on tulossa. Nyt vähän enemmän mä oon kerännyt sille, että tulee varmaan uudet ET-uutiset tässä viikon sisällä. Ja niin, katsotaan mitä energiat taas menee, pitää puhdistella varmaan ja käydä läpi näitä energiatyöskentelyitä. Ootte ihania. Saa lahjoittaa Suomen Galaktisiteon toimintaa ja näihin projekteihin, jos haluatte. Tuolla videolla on tiedot siihen. Saa tykätä, jos haluatte. Saa jakaa video, jos haluatte. Saa vihata, jos haluatte myös. Se on morjes.